Moikka moi, Vevovi tässä. Microsoft oli äskettäin poistanut käytöstä Teamsin Linux-version. Jos haluatkin käyttää Teamsia Linux-tietokoneella, on se ehkä nykyään muuttunut vähän mutkikkaammaksi. Näytän videossa, miten voit kuitenkin käyttää Teamsia edelleen Linuxilla jatkossakin, joko käyttäen sitä pelkän selaimen kautta tai tekemällä siitä ihan toimivan applikaation. Tämä seuraava toimii ainakin Linux Mintissä, mutta vastaavia sovelluksia tietysti löytyy muistakin Linux-jakeluista. Teamsi saa toimimaan seuraavilla tavoilla. Yksi niistä on tietysti käyttää Teamsia Firefoxin kanssa. Firefox tulee järjestelmässä mukana ja sillä Teamsin käyttö on suhteellisen suoraviivasta. Suuntaat vain osoitteeseen teams.microsoft.com ja kirjaudut sisään. Teams ei kuitenkaan ole optimoitu erityisen hyvin Firefoxille ja sen tuki Firefoxille tuli vasta äskettäin, joten saatatko kohdata oikuttelua tätä reittiä käytettäessä. Hieman ehkäpä järkevämpi vaihtoehto voi olla asentaa jokin muu selain, kuten Microsoftin Edge tai Googlen Chrome ja käyttää Teamsia sen kautta. Esimerkiksi tässä olen asentanut Microsoft Edgen sekä Chromen molemmat. Jos haluan käyttää Teamsia jommankumman niiden kautta, voin yksinkertaisesti avata tämän saman osoitteen tuonne Edgeen tai Chromeen ja sitten käyttää Teamsia silläkin. Ja tämä on ehkä suositeltavaa. Vaikka Edgeä tai Chromea haluaisi muuhun käyttää, Teams toimii niissä hieman paremmin. Mikäli sitten sinulla on käytössäsi Teams ihan päivittäisenä sovelluksena, etkä jaksaisi käyttää sitä esimerkiksi tällä tavalla selaimen kautta, voit tehdä siitä ihan oman sovelluksen. Tämä seuraava varte on suositeltava, että asennat ensin Google Chromen järjestelmääsi. Suuntaa sitten tänne käynnistysvalikkoosi, valitse sieltä Internet ja sen alta Web Apps. Web Appsilla voit tehdä mistä tahansa nettisivusta sovelluksen. Paina täällä plussaa, anna sovellukselle nimi, kuten Teams, syötä tänne osoite teams.microsoft.com. Halutessasi voit vaihtaa ikonia ikon kohdasta, mutta tässä tapauksessa minulla ei järkevämpää ikonia ole, joten pidän tuon oletus Microsoft-ikonin. Valitse sitten täältä browser-kohdasta Chrome. Tällä tavalla tämä web-appi pyörittää itseään Chromeen avulla eikä Firefoxilla, missä Teams toimii hieman paremmin. Voit halutessasi määrittää, esitetäänkö tämä profiili normaalista selaimesta vai ei, ja käytetäänkö inkognito-tilaa. Inkognito-tilaa ei kannata laittaa päälle, muuten joudut kirjautumaan joka kerta. Isolated Profile voidaan valita, mikäli haluat esimerkiksi Chrome-selainta normaalisti käytettäessäsi käyttää eri profiilia. Hyväksy OK, alkunulle tyytyväinen. Tämän jälkeen, kun haluat käynnistää Teamsin, voit suunnata tänne aloitusvalikkoon, mennä kohtaan Web ja löydät täältä Teams-sovelluksen ja voit napsauttaa sen käyntiin. Voit tietysti myös kiinnittää sen tänne alalaidan sovelluksiin, jos haluat käyttää sitä usein. Ensimmäisellä käyttökerralla saatat saada tänne salasanan kyselyn. Ensimmäisellä käyttökerralla voit määrittää myös Google Chromen oletusasetukset. Tehdäänkö sitä oletusselain ja lähetetään Googlelle statistiikkaa. Ja kas näin, meillä on avattuna Teams, joka nyt pyörii omassa ikkunassaan erillisen kehyksen sijaan. Luonnollisesti tänne pitää yleensä kirjautua vielä sisään, varsinkin jos valitsit, että haluat eristää tämän muista sovelluksista. Kirjautumista tosin ei tarvitse tehdä joka kerta. Ja näin saan Teams-sovelluksen toimimaan sovelluksen kaltaisesti omassa kehyksessään, käyttäen tätä Web Apps-toimintoa. Teams toimii selaimen tai sitten tämän web-appin kautta samalla tapaa kuin se toimisi varsinaisena sovelluksenakin. Voit muuttaa sen kokoa, voit valita täältä sivusta mitä haluat tehdä sovelluksessa ja esimerkiksi kalenterin kautta voit aikatauluttaa palavereja tai osallistua palavereihinkin. Luonnollisesti ilmoitukset työpöydälle kannattaa ottaa päälle, jos käytät Teamsia työvälineen ja tarvitset näitä ilmoituksia. Eli kun tämä ilmoitus täältä tulee, valitse siitä Turn On, saadaksesi Teamsin ilmoitukset myös työpöydällesi. Valitse ylälaidasta sitten vielä Allow, jotta niitä ei blokata erikseen. Ja kas näin Teamsin ilmoitukset tulevat työpöydälleni suoraan. Tästä tulee vielä ylälaitaan Standard Chromen ilmoitus. Tämän jälkeen ei muuta kuin palaveeraamaan. Huomioi, että tämä Teamsin web-appissa ensimmäistä kertaa, kuin liityt palaveriin, saattaa tulla kysely, sallitaanko mikrofonit, mitkä täytyy täältä ylhäältä sallia, jotta palavereissa mikrofonit ovat toiminnassa. Tämän jälkeen esimerkiksi äänet ja kamera ovat käytettävissä palaverien kanssa. Mikäli tätä ei huomaa sallia, saattaa käydä niin, että et pysty käyttämään ääniä noissa palavereissa, joten pane tuo erikseen merkille. Tällä hetkellä vielä, kun liityt kokoukseen, avautuu täällä selaimen kautta vanha käyttöliittymä, missä työkalupalkki näkyy tässä ruudulla,
vain silloin kun siirrät hiiren sinne. Tämä on päivittymässä tämän vuoden aikana, ja tänne tulee sama käyttöliittymä kuin Teams-sovelluksessa, jossa tämä työkalupalkki on jatkossa ylälaidan työkalupalkki. Siinäpä se, joko selaimen kautta käyttö, mieluummin Chrome tai Edge-selaimella, tai sitten teet web-applikaation, ja niissäkin kannattaa ottaa tuo Chrome tai sitten Edge-selain, mikäli se myöhemmin tukisi tätä web-applikaatiomekanismia tuohon pohjaksi. Eli web-appissakin tuo Firefoxin kautta käyttö saattaa tehdä Teamsi, mikä ei toimi ihan niin hyvin. Teams on nimittäin optimoitu toimimaan Chromella tai Edgellä, joten ne ovat sitten mieluummin se preferoitava reitti, minkä kautta Teamsiin mennä, vaikka muihin juttuihin netissä käyttäisikin mieluummin vaikkapa Firefoxia. Toivottavasti tästä videosta oli apua. Jos oli, muista, että samankaltaisia tulee videolta kanavalleni päivittäin, eli kannattaa käydä tilaamassa tuo kanava. Kannattaa myös tykätä tästä videosta, se auttaa kanavani kasvamaan ja olen siitä hyvin kiitollinen. Teit mitä teit, kiitos, että katsoit videon, toivottavasti se oli hyödyllinen. Vevove kiittää ja kuittaa.